Sinä oon Mauri ja minä oon mies. Sen kaikki varmaan jo ennestään ties. Torsti ja Kalevi on mun kaverina täällä. Ankia onnossa jo timeksiä päällä. Minä se metillä käydään ruuhkaan. Ei mua viihdyttää mikään mukaan. Minulla on päässä pusilata täynnä. Se on ilman aikaista pestä päin. Kalevisia on, joka iskee niillä ja kova on. Ja joku vaan tiille ja joku. Sanoo, että minä oon juntti. Meikä pojalla nousevi puntti. Työpäivän jälkeen maistumi sumppi. Pitäisikö ostaa oposi tukki? Minä tykkään kädisen lajasta. Mauri ja kaveri, Torsti ja Kalevi. Nämä pojat ottavat tapukia pakeni. Ei tuolla mitä tuntenut ketään. Mieluummin lähdettiin restille mettään. Lieksun mettä on parattomi meille. Kammissa etsimme puurille teille. Kuuntelet riimejä näitä sen iltä. Kommenta kolle ja Lieksan meniltä. Kun laulaa on aika työhön. Tekee töitä aamusta yöhön. Miten? Se on minun hommia. Päätä te rommia. Poppi, se on minun makakata noppien kanssa lähetystä ja hakkoo. Törkkeeksiä on joku vielä huua. En mä näin käsken laittaa ruuan. Älä sinä siellä ala meille puhua. Jos niin teet, niin maa joku tuhua. Älä kala meille, riittää haastaa, jos niin teet, ota perunat sun maasta. Perunata on kyllä odottakin takkaa. Niitä riittää vaikka muille jatkaa. Jos sinä meitä suhteeksi haukutilla, heipä menemään ja pakka palautu. Mauri ja Kalevi, Torsti ja Kalevi. Nämä pojat ottavat tapukia pakeni. Eihän vaikka mutka tuntenut ketään.